Moikka, mun nimi on Petteri ja tervetuloa viettämään mun synttäreitä tänne Roomaan. Mä oon täällä reissussa yksin liikenteessä ja nyt mä ajattelen, että tänään mä vietän juuri sellaisen päivän, kun mä vaan ikinä haluan. Eli katsotaan, mitä kaikkea tästä tulee. Mä oon ollut tähän mennessä täällä Roomassa yhden kokonaisen päivän. Eilen tuli käytyä ihastelemassa Pantheonia heti aamutuimaan ja käytyä myös heittämässä kolikko Fontana di Trevin suihkulähteeseen, jotta pääsee taas tulevaisuudessakin vierailulle tänne. Tänään mä oon ehtinyt vetää jo yhden hyvän pizzan ja bissen ja tällä hetkellä ollaan mestassa nimeltä Largo di Torre Argentina. Tämä paikka sijaitsee ihan Rooman sydämessä ja on enemmän kuin silmä ensi näkemällä erottaa. Kyseinen mesta ei nimittäin ole vain arkeologinen kohde, jossa on 4 tasoa roomalaisia temppeleitä ja Pompeiuksen teatterin jäänteitä, se on myös historiallisen tragedian näyttämö. Nimittäin 15. päivä maaliskuuta 44 ennen Kristuksen Caius Julius Caesar saapui Pompeiuksen teatteriin, joka sijaitsee tässä paikassa Largo di Torre Argentiinassa. Täällä hänen omaan luottamuspiirinsä kuuluvat senaattorit tekivät salaliiton häntä vastaan ja puukottivat hänet kuoliaaksi. Tämä hetki ei ollut vain Caesarin elämän loppu, vaan se oli myös merkittävä veden jakaja Rooman historiassa. Roomassa on muuten paljon semmoisia suihkulähteitä, tämmöisiä pieniä, mistä on ihan luvallista juoda, mutta mä luulen, että tämä ei ole yksi niistä. Largo di Torre Argentina on paikka, joka yhdistää voimakkaasti historiallisen merkityksen ja arkipäiväisen elämän. Täällä voi seurata Rooman historiaa ja samalla nauttia ainutlaatuisesta tunnelmasta, joka syntyy sen arkeologisista aarteista ja satojen suojelua tarvitsevien kissojen läsnäolosta. Tämä on siisti mesta, että vaikka täälläkin on turisteja, mutta ei läheskään niin paljon turisteja kuin jossain suosituimmissa kohteissa, kuten vaikka Pantheonilla tai Kolosseumilla. Aika rauhassa saa täällä hengailla. No tuolla pyörimisen jälkeen oli pakko ottaa taas pieni nestetankkaus, ettei pääse missään tapauksessa nyt vaan kuivumaan. Lämpötilahan huiteli koko ajan jossain 33 asteessa. Sitten mä tajusin, että Pantheonhan on tuossa ihan holleilla ja ajattelin, että jos kauheasti ei ole jonoa, niin mennään nyt tsekkaan ihmeessä sekin sisältä. Pantheonhan on parhaiten säilynyt antiikin aikainen monumentti Roomassa. Se rakennettiin alun perin pyhäköksi 7 planeetalle ja niiden jumalille, mutta nykyään se toimii katolisena kristillisenä kirkkona. Ja siellä on aina ihan jäätävästi turisteja, kuten myös nyt, joten jätetään se välistä. No tässä vaiheessa mun jalat oli jo sitä mieltä, että pakko ottaa seuraavaan kohteeseen taksi. Siinä viileässä autossa istuessa mä mietin, että minkä takia Rooma on just se paikka, mihin mä aina haluan matkustaa uudelleen. Yhtä syytä on vaikea sanoa, ehkä yksi voisi olla se, että täällä on aina jotain uutta tutkittavaa, mutta vielä tärkeämpää on se, että tämä tunnelma Roomassa on jollain tavalla maaginen. No joka tapauksessa seuraavaksi oli ohjelmassa Santa Maria in Trastevere tai Trasteveren Pyhä Maria -kirkko, joka on yksi vanhimmista kirkoista koko Roomassa. Vaikka mä en olekaan kristitty, niin rakastan silti vierailla hienoissa vanhoissa kirkoissa. Sen takia sellainen oli pakko saada mukaan myös mun täydelliseen Rooma-syntymäpäivään. Tämä kirkko on rakennettu 300-luvulla ja sen sisältämät mosaiikit on hämmästyttäviä näytteitä varhaiskristillisestä taiteesta. Sen uskotaan olevan ensimmäinen paikka Roomassa, jossa avoimesti harjoitettiin katolista jumalanpalvelusta. Tämä historiallinen kirkko sijaitsee Trasteveren kaupungin osassa, joka on ehdottomasti se meikän lemppari kaupungin osa koko Roomassa. Kerrotaan, että kirkko seisoo paikalla, jossa legendan mukaan öljylähde puhkesi maasta ennen Kristuksen syntymää, ennustaen hänen tuloaan. Trastevere tarkoittaa kirjaimellisesti joen toisella puolella, ja se on Rooman hyvin ikoninen kaupungin osa, joka sijaitsee Tiberjoen länsipuolella. Se tunnetaan mukulakivikaduistaan, värikkäistä ja hieman rapistuneista rakennuksistaan sekä eläväisestä ruoka- ja juomakulttuurista. Jos mietit joskus Rooman reissulla, että mihin sitä kannattaisi mennä nauttimaan ne drinksut illalla, niin Trastevere on ehdottomasti oikea paikka siihen. Jos taas antiikin kohteet on ainoa sun mielenkiinnon kohde, niin silloin tänne ei välttämättä kannata tulla. Täällä ei niitä juurikaan ole. Jotenkin kun mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä vähemmän on tavallaan semmoinen fiilis, että on aina pakko käydä jossain nähtävyyksissä. Sitä on alkanut enemmän niin kuin arvostaa semmoista niin kuin, ihan semmoista yleisen ilmapiirin aistimista ja nauttimista. Ja
Jotenkin täällä Roomassa se onnistuu ihan hirvittävän hyvin. Ehkä tosin täällä vaikuttaa myös sekin, että mä oon elämäni aikana käynyt aika monta kertaa Roomassa. Mä en nyt ihan varma, että onko mä käynyt 4, 5 vai 6 kertaa, mutta jotain sinne päin. Ja nämä suurin osa kaikista näistä nähtävyyksistä, NS-pakollista nähtävyyksistä, niin on kyllä aikaisemmin jo koettu. Mutta esimerkiksi tänään nämä molemmat paikat, missä mä oon nyt tähän mennessä käynyt, niin ne on uusia ollut mulle ja ne on ollut tosi, tosi kivoja ja mielenkiintoisia. Voin ehdottomasti suositella. Tässä missä mä nyt istun on muuten ollut suihkulähde 1400-luvulta lähtien, tosin ilmeisesti ei tätä suihkulähdettä, että on vuosien varrella tähän sitten tehty uusi, mutta kuitenkin. Nyt mä pohdin sitä, että mihin mä lähtisin kattoon hienoa auringonlaskua, että pitääkö sitä lähteä kukkuloille kiipeilemään. No meikä sitten päätti lähteä taapertamaan Aventinus-kukkulalle, joka on Rooman 7 kukkulasta se kaikista korkein. Mä olin lukenut jostain, että sieltä avautuisi parhaat näkymät Rooman ylle, joten se tuntui parhaalta paikalta bongata se täydellinen auringonlasku. No meikä uutterasti jatkoi eteenpäin ja pikkuhiljaa homma muuttui aika helteiseksi samaa tahtia kuin kadun kulma jyrkkeni. Tuli tuossa kävellessä mieleen myös se, että Aventinus on se kukkula, jolla Remus seisoi Rooman perustamismyytin mukaan. No vihdoin kun oltiin selvitty ylös asti, mieleen alkoi hiipiä pienehkö pelko. Hienoja maisemia ei nimittäin näy missään. Sen sijaan jengi jonotti, että pääsisi kurkistaan portissa olevasta reiästä. Ei hajuakaan mikä homma. No myöhemmin selvisi, että tuosta pienestä pronssisesta avaimen reiästä paljastuu Maltan ritarikunnan päämajan puutarha. Tuo maisema, mikä tuosta näkyy, niin pitäisi olla maailman kaunein minimaisema. No, en tiedä, mitä mieltä ootte. Tosin tuosta olisi pitänyt näkyä taustalla myös Pietarin kirkko, joka ei kuitenkaan nyt ainakaan mun linssille taltioitunut. No sitten kun oli reikään kurkistettu, niin alkoi todellinen näköala paikkojen metsästys. Ja löytyihän ne lopulta melko helposti, kun ensin löytyi kysymään Googlelta neuvoa. Kyseessä on Giardino degli Arangi, eli appelsiinipuutarha. Tämä on mun mielestä ihan suunnattoman kaunis viher alue ja se on saanut tietysti nimensä appelsiinipuista, jotka täällä kasvaa. Näistä muuten lähtee täällä ihan mukavan raikas tuoksu. Appelsiinipuutarha sijaitsee vanhan savelilinjoituksen mailla ja sen historia heijastuu puutarhan muotoilussa, joka on kauniisti hoidettu ja suunniteltu. Mutta se miksi monet tänne tulee on tietysti nämä näkymät, mitkä tältä avautuu Rooman kaupungin ylle. On jotenkin uskomatonta katsella Pietarin kirkkoa tästä perspektiivistä. Tää ei myöskään oo mikään huono mesta nauttia se synttäribisse ja katsella auringonlaskua, vai mitä sä oot mieltä? Tuli muuten mieleen, kun puhuin aikaisemmin niistä suihkulähteistä, mistä voi ottaa vettä, niin tässä on just yksi semmonen. Kai tästä voi juoda. Ainakin porukka on ottanut. Täytyy sanoa, että kiipeäminen tänne Aventinus-kukkulalle oli kyllä niin 5/5 homma, vaikka tuossa kivutessa vähän pohti sitä, että näkeekö täältä yhtään mitään, niin voi pojat, kyllä nämä oli sen arvoisia nämä näkymät täältä, että kannatti todellakin kiivetä. Nyt pitäisi varmaan vielä jotain safkaa lähteä jostain metsästään, eli sitä sitten seuraavaksi. Kuka olet? En tiedä. Sitten otettiin taas mustaa mersua alle ja lähdettiin kohti Piazza Navonaa, joka on yksi Rooman tunnetuimmista ja kauneimmista aukioista. Se on rakennettu ensimmäisellä vuosisadalla jälkeen ajanlaskun alun ja sijaitsee ihan Rooman historiallisessa keskustassa. Tämä auki on tunnettu ennen kaikkea siellä olevasta 3 aika huikeasta suihkulähteestä, jotka ovat Fontana dei Quattro, Fiumi, Fontana del Moro ja Fontana del Nettuno. Löytyykö täältä muuten joku, joka on lukenut tai katsellut Dan Brownin Enkelit ja demonit? Täällä Piazza Navonallahan sijaitsee yksi niistä 4 paikasta, jossa kardinaali yritettiin päästä päiviltään. Tarkalleen toi paikka on edessä näkyvä Fontana dei Quattro Fiumi tai 4 joen suihkulähde. No ton Berninin suunnitteleman suihkulähteen 4 suurta hahmoa edustaa 4 maailman suurinta jokea eri maanosissa. Niiliä, Tonavaa, Kangesia ja Rio de la Plataa. Kunnon uupuneena turistina meikä painoi sitten tämän jälkeen tässä Piazza Navonan reunalla olevaan turistiraflaan. Näkymäthän on ihan huikeat, mutta valitettavasti erilaisia kaupustelijoita riittää. Mä en muuten tiedä mikä juttu täällä Roomassa on noin valojutut, joita ammutaan ylöspäin. Niitä on täällä aina.
Ruokana mulla oli tällä kertaa ekana safkana Karvisen lemppari eli lasagnea ja toisena sitten lammasta. Ei mikään makuhermoja räjäyttävä materia. Ehkä tähän Neptunuksen suihkulähteelle on hyvä päättää tämän päivän video. Oli aika huikea päivä ja kiitos tosi paljon kun sä olit messissä. Kertoa kommenteissa, että haluatko ehkä tulevaisuudessa joskus lisää silloin tällöin tämmöisiä videoita. Se on moi!